Tämä on ollut todella mielenkiintoinen prosessi, että ollaan lähdetty ihan niin kuin periaatteista ja mietitty sitä toimijakenttää ja koko tarvetta sille monitoimijaiselle arvioinnille. Ja ollaan niin kuin päästy nyt siihen vaiheeseen, että ollaan erotettu sitä, että mikä on ihan sitä arjen työtä ja sitä toimintaa siellä ja mikä on sitten se monitoimijaisen arvioinnin sisältö. Ja nämähän nyt vuoropuhelee tietenkin keskenään sitten nämä teemat tässä, mutta kohta laitetaan tuohon esille sitten semmoinen niin kuin ajatus siitä, että mitä se sisältöalue silloin voisi olla, kun se oma auttamismahdollisuudet on loppu ja tarviikin lähteä sitten tällaiseen yhteistyöhön, mutta erittäin mielenkiintoista on ollut meillä tuossa työryhmässä. Hyvä työryhmä. Ja mitä ammattikuntaa tai mistä suunnalta sä tuut tähän? No mä edustan itse asiassa, että mulla on sekä terveydenhuollon että perhetyön että sivistystoimen tätä työkokemusta. No niin. Että on semmoinen niin kuin laaja tämä katsontakanta, mutta tällä hetkellä koordinoin monialaista työtä tällaisella perhekeskustoiminnassa. Että hyvä. Tämmöinen on tämä meidän, hyvä. Tai minun katsontakanta tähän. Kiva, kiitos. Hei, nyt teille, jotka olette tässä arviointiteeman ympärille kokoontuneena, niin muutama tiedotusasia. Eli me ollaan tosiaan nyt webcastaamassa 3 näistä keskusteluista, mitä täällä Fläpeillä käydään. Ja tämä on nyt sitten 3. tämä 1,5 tunnin keskustelu, joka tässä nyt alkaa. Ja tuolla perällä on siis kamera, joka kuvaa tätä pistettä ja sinne menee sitten tästä mikistä meidän puheet. Ja niin jos te ette halua, että teidän kasvot näkyy siellä niin kuin tuonne nettiin, niin seisotte vaan tänne puheenjohtajiin päin, niin silloin teistä näkyy vaan selkäpuoli ja se on varmaan ihan ok. Ja sitten tämä nettihomma tekee tähän nyt sellaisen niin kuin säännön, että silloin kun puhutte, niin teillä pitää olla tämä mikki kädessä. Eli puheenvuorot menee sitten sen mukaan, kenellä tämä on. Ja nyt alussa tässä varmaan sitten Kirsti ja Hanna niin kuin esittelee, että mitä tämä työskentely on tähän mennessä ollut, minkälaisia kysymyksiä sieltä on noussut esiin ja mistä haluatte tämän ryhmän nyt keskustelevan tavallaan teidän tueksi. Eli tämä keskustelu on teidän ryhmän tueksi, mutta nyt mä annan tämän mikin ja samalla puheenvuoron teille, että saatte tästä aloitella. Olkaas hyvä. Pitäisikö tuo siirtää kuitenkin tuohon? Niin se on mielestäni vähän hankala. Miten tätä pidetään? Siis ihan vaan. Kuinka kaukaa se kuuluu? No, aika tuossa lähellä voit pitää, niin ei se... Kyllä se aika hyvin ottaa. No niin, eli tervetuloa kommentoimaan tätä monitoimijaisen arvioinnin esitystä. Ja me ollaan keskitytty nyt tässä... yritetty tuottaa tämmöisen niin kuin, lapsen ja perheen kokonaisvaltaisen arvioinnin sitä viitekehystä, niitä osa-alueita ja sisältöjä, teemoja, joita meidän mielestä siihen tulisi kuulua. Ja niin nyt meillä on valitettavasti tämmöinen aika pienehkö, eli onneksi sitten voidaan vähän tässä siirrellä, että näette. Ja nyt tämä on, kun me ollaan työstetty tätä nyt tämän ryhmän kanssa vielä tänä aamuna, niin siksi meillä on tämmöinen tuotos. Ja ensiksi tässä on niin kuin vain pelkät osa-alueet, sitten tässä on niihin yhdistettynä jo teemoja, ja sitten vielä tämmöinen uudenlainen koonti, joka syntyi tässä nyt niin kuin aamulla. Ja me toivoittaisin, että sitten mihin ottaisitte kantaa, olisi nimenomaan näihin sisältöihin, sopiiko kaikille lapsiperheiden palveluille tämän tyyppiset sisällöt, mitkä ovat keskeiset elementit monitoimisessa arvioinnissa ja mihin teorioihin pitäisi sisältöjen pohjautua. Eli nyt toivottaisiin myöskin sellaisia kannanottoja, että mitä teillä tulee mieleen taustateorioista, koska se on nyt semmoinen vahva yksi asia, mihin pitäisi ottaa kantaa. Eli nyt keskitytään nimenomaan sisältöihin, ei niinkään tekemiseen tai mitä se monitoimijuus tarkoittaa, vaan nimenomaan keskeisiin sisältöihin lapsen ja perheen elämäntilanteen kokonaisuudesta. Ja nyt kun te ette näe mitään valitettavasti, niin täytyypi kertoa, että täällä lähtökohta on siis lapsen ja perheen vanhempien omat kokemukset omasta... Aha, selvä, joo, ämmästään. Eli mä kertaan nämä nyt ensiksi. Tässä on niin kuin lapsen kokemukset ja hyvinvointi, eli se olisi se niin kuin hyvin keskeinen yksi osa-alue. Sitten on perheen aikuisten kokemukset ja hyvinvointi omasta elämästään. Sitten on muut lapsen kasvulle ja kehitykselle tärkeät asiat, vanhemmuuden, hoivan ja huolenpidon toteutuminen. Ja sitten täällä on monenlaisia erilaisia tarkentavia teemoja, joista sitten ollaan puhuttu, että nämäkin vielä jakautuu niin kuin tarkempiin yksityiskohtiin. Nyt yritetty ottaa niin kuin semmoiset kokonaisuudet esiin.
No jos lähdetään tästä lapsen kokemukset ja näkemykset, niin siellä on esimerkiksi minäkuva, kokemukset turvallisuudesta, kokemukset ihmissuhteista ja verkostosta, kokemukset toimijuudesta, kokemukset arjesta. Ja perheen aikuisten kokemukset ja näkemykset, niin täällä on muun muassa sitten perheen aikuisten vahvuudet, perheelle tärkeät ihmissuhteet ja verkosto, asuminen, perheen aikuisten jaksaminen, perheen ja lähisuhteiden turvallisuus, työllisyys, toimeentulo, vanhempien kokemus terveydestään ja toimintakyvystään. Ja näihin on koottu niitä, mitä on tuossa ryhmässä tullut esiin, näitä teemoja. No sitten kolme muut lapsen kasvulle ja kehitykselle tärkeät asiat. Terveys, ikätasoinen kehitys, toimintakyky, lapsen vahvuudet, sosiaaliset taidot, koulu ja oppiminen, turvallisuus. Ja vanhemmuuden hoivan ja huolenpidon toteutuminen, lapsen saama hoiva ja huolenpito, lapsen turvallisuudesta huolehtiminen, perheen toimintakyky, vanhemmuuden vahvuudet, lapsen ja vanhemman vuorovaikutus. Ja sitten Tiina, sä voisit kertoa, kun tätä käsiteltiin nyt tuossa aamulla, mitä on meidän ryhmäläisten näkemykset siitä, niin sitten syntyi vielä tämmöinen ikään kuin koonti, ehkä yksinkertaistus tästä. Niin. Joo, eli ryhmässä keskusteltiin siitä, että näistä siis ihan näistä osa-alueista, arvioiden osa-alueista, että onko nämä niin kuin, miten näitä onko nämä nyt ihan oikeasti tosi hyvät, ja me koettiin, että nämä on aika hyvät, mutta sitten me tiivistettiin niitä vielä niin, että siinä on lapsen kokemukset ja hyvinvointi, perheen aikuisten kokemukset ja hyvinvointi, sitten lapsen kasvu ja kehitys, sitten vanhemmuuden hoivan ja huolenpidon toteutuminen. Eli ne olisi ne osa-alueet, mitä pitäisi monitoimijaisessa arvioinnissa, on sitten missä tahansa ammattilainen töissä tai muuten, niin pitäisi se näkökulma olla näissä osa-alueissa. Ja sitten nämä teemat, koska näistä osa voi olla vähän päällekkäisiä, eli täällä voi olla vaikka tärkeät ihmissuhteet tulla eri kohdissa esille ja muuta, niin näitä laitettiin sitten vielä koottiin, yksinkertaistettiin niin, että yhdistettiin se Fattoren lapsen hyvinvoinnin malli tai se teoria siitä, että lapsen hyvinvointi koostuu siitä minäkuvasta, sitten turvallisuudesta ja sitten toimijuudesta. Ja niiden alle laitettiin tavallaan nämä kaikki teemat. Ja tehtiin yhdistelmää niin, että tässä onkin niinku teemoina minäkuva, sitten se turvallisuus ja ihmissuhteet ja sitten toimijuus ja arki. Ja täällä sitten alla tavallaan, niitä ei ole nyt tässä sit ruvettu avaamaan, mutta olisi tavallaan näitä asioita niin, että kun tavataan lapsi niin se, tai vanhempi, niin niitä ei tietystikään mennä täältä jokaista läpi näin välttämättä, tai et vaan voidaan ajatella, että meillä on nämä tietyt teemat, jonka alla sitten tulee ne yksittäiset asiat, jotka siinä sen perheen kohdalla on merkityksellisiä, jotka pitää käydä läpi, niin että ne tulisi sitten, ja ne voidaan niin kuin nähdä täältä menevän tähän taulukkoon. Tämä oli tämä ajatus eteenpäin. Ja vielä tähän samaan mallin luontiin, että tämä tavallaan pitää sisällään tämmöisen niin kuin siirtymisen tasolta toisille tämmöisen historiallisuuden, eli ja myös ohjaa sitä, että milloinka tämmöistä monitoimijaista arviointia tarvitaan. Ei aina tarvita kaikkea, mutta että jos nämä asiat, näitä asioita selvittää sillä tavalla, että tietää, että onko ne ongelma vai ei, niin se tavallaan ohjaa sitä, että milloin tämmöistä monitoimijaista arviointia tarvitaan. Onko kyse yksittäisestä jonkun tietyn ammattilaisen alueelle niin kuin kuuluvaa asiaa, jolloin siinä ei mitään monitoimijaisuutta tarvita, vaan silloin kun kyse on todellakin semmoisesta kysymyksestä, missä tarvitaan sitä ammattitaitoa monelta alueelta. Hyvä, mutta nyt me haluttaisiin kuulla teidän ajatuksia sitten näistä sisällöistä. Ja näistä tosiaan osa-alueista ja tarkemmista teemoista. Ja nyt voi kommentoida joko niin kuin tätä ihan uusinta tuotosta, sitä kiteytystä siitä, tai sitten näitä jo niin kuin aikaisempia, mitkä on ollut meidän työskentelyn pohjana, jotka on tietysti hyvin samansuuntaisia. Niin niistä sisällöistä ja teoriataustoistakin voi ainita. Kukas haluaa aloittaa? No, tämä taulukko
näyttää kyllä tosi hyvältä ja selventävältä ja tämmöiseltä järkevältä. Että se jotenkin niin kuin voisi kuvitella, että se olisi semmoinen työväline, mikä auttaisi. Että siinä niin kuin tavallaan jotenkin ohjataan ajattelua semmoiseen ja muistut, että se on ikään kuin muistilista, että nämä kaikki pitää tehdä. Että kuulostaa tosi hyvältä. Sä sanoit äsken siitä, että onko niin kuin tavallaan riski vai ei. Mä olen esimerkiksi eilen lukenut semmoisen montakymmentä sivuisen sen suomennetun BBIC-mallin niin kuin tavallaan semmoisen checklistan, missä niitä kysymyksiä on eri osa-alueista aina niin kuin kymmeniä. Ja siellä tulee tavallaan se, että onko riski vai ei. Ja sä jotenkin sanoit äsken siitä riskistä vai ei. Niin mä jotenkin itse ajattelen, että lastensuojelutyössä niin se on sellainen, mitä me ei olla totuttu ehkä sillä lailla tekemään. Ja mä ajattelin, että se auttaisi meitä. Että olisi enemmän sellainen, että joo, me niin kuin ikään kuin tunnistetaan ilmiö, mutta me ei kauheasti mietitä sitä, että onko tämä ihan oikeasti, että onko tämä riski vai ei tässä kohdassa. Ja miten ne niin kuin kumuloituu sitten ne? Ihan tuosta tuli mieleen se, että tuolla työryhmässä kun on ollut mukana, niin nimenomaan riski vai ei, vai voisiko sen ajatella vielä niin, että riski vai vahvuus? Eli koska tämän arvioinnin tavoitteenahan on se, että me löydetään niin kuin yhteisiä asioita yhteisen suunnitelman pohjaksi. Että se monialainen arviointi tuottaisi meille yhteistä suunnitelmaa, niin se on tosi tärkeää, että siellä näkyy näitä sekä niitä uhkia että vahvuuksia. Okei, mä tarkoitin sitä, että lastensuojelussa työntekijöille syntyisi jotenkin, että olisi tavallaan sellaiset jotkut ikään kuin sellaiset pointit, että missä ymmärtäisi, että jos nämä toteutuu, niin silloin meillä on oikeasti niin kuin tiukka tilanne päällä ja sitten näillä asioilla ei ole niin paljon niin kuin ikään kuin tässä kohtaa merkitystä, niin se pitäisi jotenkin saada, eikö niin kuin, että milloin, jos mä lähden vaikka sijoittamaan lasta, niin milloin, että sillä on merkitystä, siellä on adoptiotausta tai siellä, ja siellä on se eri tausta ja whatever, niin kuin, että tavallaan ettei niitä niin kuin ikään kuin pidä vaan ilmiönä, jotka tähän tulee messiin, vaan että näille pitää antaa erityistä painoa tässä kohdassa. Ymmärränkö oikein, että tavallaan niin kuin jotkut tämmöiset tietyt asiat niin kuin yhdessä esiintyessään niin kuin laukaisee tavallaan sen, että pitää jotakin tehdä lisää tai tehdä jollakin tietyllä tavalla. Eli tämmöisinä vähän samantyyppisinä tsekkauslistoina, mitkä nyt on aika terveydenhuollossa, esimerkiksi on alkoholin käyttöön, niin ja alkoholin käyttöön on kyselyt, jossa joka ratkaisee, että ohjataanko mihin ja näyttääkö siltä, että mahdollisesti sillä alueella on ongelmia. Tämän tyyppisestähän me ollaan tässä ryhmässä myöskin keskusteltu. Mä haluaisin myös tähän riskiasiaan ottaa sillä kantaa, että kun nyt on lukenut tätä kansainvälistä lastensuojelun tutkimusta, niin tutkimuksessahan kyllä paikannetaan sellaisia tilanteita, että välttämättä esimerkiksi yksi vanhemmuuteen liittyvä riskitekijä ei vielä hirveästi uhkaa lapsen hyvinvointia. Että päihdeongelma voi olla hallussa, sit jos muut osa-alueet vanhemmuudessa toimii, niin lapsi saattaa voida kotona ihan suhtkot hyvin, varsinkin jos perhettä tuetaan ja jos se päihdeongelma ei ole nyt ihan kamala. Mutta sitten kun nämä esimerkiksi vanhemmuuteen liittyvät riskitekijät kasautuu, että on se päihdeongelma ja äidin masennus ja sitten saattaa olla vielä jotain vanhemman toiminnanohjauksen häiriötä, niin silloinhan, mutta että tavallaan varmaan tämmöisessä, tai tämä kansainvälinen tutkimus niin kuin viittaa myös siihen, että vaikka näitä riskitekijöitä on tavallaan tutkimuksellisesti kyetty niin kuin ikään kuin summaamaan, että nämä yleensä tuottavat jotakin, niin sitten kuitenkin tavallaan tämä lapsi- ja perhekohtainen harkinta, ja sehän sitten jää kyllä ammattilaisen vastuulle, ja tavallaan sitä ei voi ehkä siirtääkään semmoisille niin kuin mekaanisille ikään kuin arviointisapluunoille sitä lapsi- ja perhekohtaista harkintaa, mutta toki apuvälineitä tarvitaan. Se varmaan tarkoitikin apuvälineitä. Tämä on tavallaan toiminnanohjauksen niin kuin keinoja. Että kuitenkin mä niin kuin ajattelin, että jotain ikään kuin rakenteet pitää olla ja tsekkilistoja, ettei se ole liian villiä se harkinta, se perhekohtainen ja työntekijäkohtainen niin kuin arviointi. Mä mietin niin kuin sitä, että meidän on pitänyt tosiaan pilppua tätä isoa kokonaisuutta, mitä arviointia on, niin mä ajattelen, että tässä on nyt niin kuin jotenkin haettu sitä, että mikä on niin kuin se kokonaisvaltainen näkemys, se niin kuin tieto ja mistä eri lähteistä ikään kuin sitä tietoa niin kuin tarvitaan.
niin että muodostuuko tästä kokonaiskuva. Ja sitten on se kysymys, miten lähdetään jäsentämään sitä tietoa kohti, niin kun kenties sitten, kun tavoitellaan kuitenkin yhteistä suunnitelmaa esimerkiksi. Niin, että miten sitä sitten niin kun jäsennetään. Sanon vielä sen, että et vielä jotenkin niistä ikään kuin tsekkilistoista, että jos ajatellaan, että teillä on tuossa nyt noita 4-värisiä ikään kuin teemoja, eikö niin? Niin jos sä oot käynyt perheen tai asiakkuuden läpi ja sit sulla on niinku se tsekkilista, että okei, että me ei tiedä tuossa sinisestä alueesta itse asiassa yhtään mitään, niin silloin se tarkoittaa, että mun täytyy selvittää lisää, niin semmonen niinku... Niin, mulla on sellaisia kokemuksia, kun jotakin rupeaa tekemään systemaattisesti, niin siitä on apua. Ja sieltä huomaa helposti sellaisia asioita, mitä ei ole aikaisemmin ymmärtänyt tehdä. Ja sen takia mä ajattelin, että tämmöinen kartta on ihan hirveän hyvä, että täytyy ensin niin kuin ajatella, että mun pitää kysyä kaikista näistä asioista jotain ja hankkia jotain tietoa. Sitten siihen pystyy kyllä varmaan vähitellen kehittämään semmoiset, niin kuin, että milloin se rupeaa niin kuin polttamaan tai milloin se alkaa niin kuin menemään punaiselle tai... Milloin tavallaan niin kuin se ikään kuin toiminta, että tavallaan ensin sitä pitää opetella käyttämään ja sitten täytyy niin kuin opetella havaitsemaan ne alueet, mitkä niin kuin tuottaa sen, että nyt tämä ei enää suju näin. Ymmärrättekö mitä sä sanoit justiin, mutta se ei varmaan ole semmoinen, mitä voi niin kuin ikään kuin tehdä heti, vaan se täytyy niin kuin jotenkin syntyä siinä sitten. Tietysti me tietää jonkin verran asioita ja tietää, mikä on ehdottomasti kiellettyä, mitä missään tapauksessa ei saa tapahtua. Mutta silloin, kun niitä suhteellisia riskejä arvioidaan, niin silloin se joskus on sellaista, että täytyy niinku, et joudutaan miettiä, että kummalle puolelle tämä kallistuu. Ja niihin kohtiin varmaan sitten kokemuksen kautta vähitellen tulee sit sitä niinku juttua. Sitten mä haluaisin vielä sanoa tässä, että tämä on sikälikin kyllä hyvä, että se pakottaa niin kuin siihen, että pitää arvioida niin kuin kaikkiaan, jos ajatellaan, että tämmöinen olisi käytössä, että se pakottaa, mä nyt olen terveydenhuollon puolelta, niin kun on ollut sellaisessa tilanteessa, missä niin kuin perhe suostuu puhumaan vain lapsen oireista eikä mistään muusta. Tai joku semmoinen tilanne, missä jotkut tietyt puheenaiheet ikään kuin on kiellettyjä, niin sitten täytyy ikään kuin työntekijä saa tästä vähän niin kuin voimaa sen asian kohtaamiseen, että nyt mun täytyy hankkia tietoa tästäkin, vaikka tämä ei teillä nyt niin kuin näytä käyvän. Mutta niin kuin nämä hankalat tilanteet niin voi helpottua tällaisen kautta, kun siihen ikään kuin käypä hoitoon kuuluu, että tämä pitää kysyä. Niin kuin alkoholin käytöstä kuuluu kysyä, eikä siitä parane pahastua, kun se kysytään kaikilta. Niin kuin tämän tapaisia etuja tässä voisi tulla. No, semmoinen vielä kommentti sivusta, kun tähän arviointimalliinhan liittyy sellainen ajatus, että tämä ei olisi mihinkään ihan niin kuin erityiseen palveluprosessin kohtaan tai mihinkään tiettyyn palveluun suunniteltu, vaan semmoinen laajasti käytössä oleva ammattilaisten yhteinen niihin tilanteisiin, joissa sitä laajaa arviointia tarvitaan, niin vaan semmoinen tuolta laitoshoidon puolelta tai oikeastaan sijaishuollon valvonnan puolelta, että minun mielestä tässä mallissa on kivaa se, että se ei tavallaan kiinnity prosessiin, vaan lapselle tärkeisiin asioihin, jolloin tavallaan tämän sapluunan mukaan voitaisiin myös niin kuin seurata sitä, että miten se lapsi voi siellä sijaishuollossa. Myös siellä on tärkeää, että niitä lapsen kokemuksia arjesta ja läheisistä ihmissuhteista seurataan tavallaan niin kuin myös valvontamielessä, mutta tietysti sen sosiaalityön toteuttamiseksi. Sitten niin kuin ehkä semmoista, kuitenkin puhun nyt vähän siitä tekemisen tavastakin, vaikka tietenkin taisin kieltää, että ei puhuta siitä, vaan näistä sisällöistä, mutta niin kuin se ajatus ehkä jatkoa tuohon, että se ei tarvi olla niin kuin esimerkiksi yhdessä tapaamisessa tietenkään niin kuin tämä kaikki, vaan se ajatus on siitä, että tämä voisi olla niin kuin rakentuvaa, että se voi lähteä jollakin kulmapainotteisuudella tai jollakin niin kuin painottuisuudella rakentumaan se ymmärrys ja tieto siitä lapsen ja perheen tilanteesta, jota sitten niin kuin täydennellään. Ja niin kuin sä toit esiin sen, että jos huomaat vaikka tällaisiin, että me ei tiedetä mitään tästä sinisestä osiosta, niin sitten se kertoo sitä, että ne pitää lähteä laajentumaan tänne suuntaan. Ja se ei ole välttämättä minä ammattilaisena, joka sen teen. Se voi olla joku muu. Se voi olla se, että mä kutsun mukaan jonkun muun yhdessä, jolla voisi olla niin kuin se tieto tästä osiosta parempi. Mulla olisi oikeastaan semmoinen kysymys, että mitä te olette mieltä niin kuin siitä, että toteutuuko teidän mielestä tällä ajattelulla ja nyt tällä kuvauksella se, että lapsi pysyy tässä keskiössä?
Ja mitä te ylipäätään ajattelette siitä? Onko se tärkeää? Niin. Tuli mieleen sellainen ajatus, että kun äsken oli puhetta, että kerrot, että sisääntulo voi olla missä vaan, ja nyt kysyt, että voiko, että onko lapsi keskiössä koko aika, niin mietin, että jos sisääntulo tulee vaikka jossakin aikuisen elämän tarpeissa ja tilanteessa, niin en tiedä, mikä on lapsen ääni tai tilanne siinä kohtaa. No mä ajattelen sillä lailla, että siinähän on lapsi niin kuin ykkösrivillä, lapsen kokemukset, hyvinvointi niin kuin, ja lapsen minä, niin kuin se ikään kuin kaikilla useammassa sarakkeessa on lapsi niin kuin subjektina. Ja sitten kun se lapsin nimi vielä kirjoitetaan tuonne, vaikka nyt niin kuin, että Mikko, niin sitten jos sitä täytetään aikuisten palveluissa, niin sitten se täytyy niin kuin ikään kuin muistaa, että tämä on Mikon juttu. Että sitten jos siellä Mikolla on isä vaikka Kalle, niin Kallella on oma juttunsa, mutta jos tämä on Mikon, niin silloin se pitäisi turvata sen, että se on lapsen. Ainakin yritetään ajatella sitä lapsen kannalta. Niin me oltiin laitettu tuohon, niin kun mietitty noin sitten sillä tavalla, että mitkä niistä on aikuisten ja mitkä lasten niin kun osa-alueita, noista ykkösestä neloseen, että mitkä käsitellään lapsen kanssa ja mitkä aikuisen kanssa, että siinä oli sitä jaottelua tehty, mutta se ei ole nyt tässä kuvassa. Mutta eikö niin, että silloin kun tehdään aikuisen kanssa, niin tämä tehdään niin kuin sen lapsen näkökulmasta, eikä miten tämä aikuisen vaiva vaikuttaa tähän lapseen? Kyllä, mutta sitten tuossa on myöskin aika tärkeänä tavoittaa jotenkin myös sen vanhemman ihan omaa kokemusta ja omasta näkökulmasta, että se myös sisältyy tähän. Silloin siirrytään vähäksi aikaa tästä syrjään ja sen keskustelun jälkeen laitetaan se. Tämä on muuten tosi tärkeä näkökulma, että onko se tämmöinen niin kuin, onko se niin kuin lapsen oma käsitys vai onko se vanhemman käsitys lapsen käsityksestä vai onko se vanhemman käsitys tavallaan vanhemman näkökulmasta. Eli tästähän tuossa elämänlaatututkimuksessa esimerkiksi on että se on tärkeä, koska vanhemmat vastaa lapsen puolesta. Niin erottaa tämä, että missä positiossa hän vastaa, että onko hän tämmöinen proksi vastaus vai mikä tässä on kyseessä. Mä haluaisin tähän ottaa sillä lailla kantaa, että minun mielestä tässä on niinku innovatiivista tässä mallissa se, että perheen aikuisten kokemukset omasta elämäntilanteestaan ja sitten tämä vanhemmuuden, hoivan ja huolenpidon toteutuminen käsitellään tavallaan kahtena eri teemana. Esimerkiksi aikuisten sosiaalipalveluissa niin voisi ajatella, että nämä teemat joka tapauksessa tulee siellä sosiaalisessa tilannearviossa niin kuin perheen aikuisten kanssa käytyä, mutta siellä ei välttämättä vielä lähdetä katsomaan sitä aikuisuutta ikään kuin vanhemmuutena, ja se on tavallaan sitten niin kuin tämän lapsikohtaisen tai lapsen ympärille rakentuvan arvioinnin niin kuin erityinen tehtävä. Ja siinä sitten tietysti voidaan ottaa huomioon se arviointitieto, jota siellä esimerkiksi aikuisten sosiaalipalveluissa on jo siitä aikuisen työllisyydestä, jaksamisesta ja kaikista näistä asioista ikään kuin kertynyt. Eikö tämä ole myös sellainen ikään kuin laari, mihin se aikaisempi arviointitieto ikään kuin kerääntyy, tai se olisi se ajatus siitä prosessista? Joo, pieni kommentti tuohon, että kenen näkökulmasta ja kenen ajatuksia tuossa puhutaan, niin ollaan tuolla työryhmässä puhuttu siitä mentalisaatiokyvystä ja myöskin siitä, että kyllähän tällainen monitoimijainen arviointi voi olla myös niin kuin toimintatapana tai työotteena semmoinen, millä voidaan vahvistaa sitä semmoista, että pidetään vaikka vanhempien mielessä sen lapsen mieltä, taikka, että silloin se voi tulla niin kuin vanhemman sanottamana, että mitä hän vanhempi kenties pohtii lapsen ajattelevan tai kokevan tai tuntevan, että tähän liittyy tämä mentalisaatiokyvyn vahvistaminenkin semmoisena, mutta tässä työryhmässä me ei olla niin kuin lähdetty niin kuin mittavassa määrin sille tielle, vaan tässä on niin kuin enempi näitä sisältöalueita nyt sitten pohdittu, mutta liittyy kyllä asiaan. Ja toki ollaan siis periaatteista puhuttu kyllä niin kuin yksi kerta kokonaan käytetty siihen, mutta ei esitellä niitä tässä nyt, niitä periaatteita, mutta että ne on hyvin vahvasti siellä työskentelyssä mukana.
Joo. Mietin noita meidän kysymyksiä. Sopiiko kaikille lapsiperheiden palveluille nämä sisällöt vai jääkö jotain teidän mielestä tärkeitä sisältöjä uupumaan, mitä pitäisi ehdottomasti vielä olla? Nyt jos muistatte, mitä niitä oli. Ja mihin teorioihin pitäisi sisältöjen pohjautua? Meillä on vahvasti, mitä on tullut esiin, niin on esimerkiksi tosiaan tämä lapsen hyvinvoinnin malli, mihin on viitattu. Mitäs muita? Olisi teidän mielestä semmoisia taustateorioita tai tutkimusperustaa, mihin tällainen malli voisi pohjautua? Miten sitä voisi perustella myöskin tutkimuksellisesti? No kyllä nyt kiintymyssuhdeteoriat varmaan on automaattisesti tässä mukana jollakin tavalla. Kiintymyssuhteen kehitys, että se on kai aika olennainen. Sitten tietysti meillä on ollut esillä myöskin se, että onhan meillä paljon tämmöistä tutkimustietoa erilaisista riskitekijöistä ja nimenomaan niiden kasautumisesta, mitkä tässäkin on jo tullut esille. Semmoista mietin, ei ole mikään vastaus, mutta tuossa Hackney-mallissa, joka nyt sitten tavallaan tätä lastensuojelun sosiaalityötä uudistaa, niin siellä ajatellaan jotenkin, että tosi tärkeä semmoinen orientaatio siellä sosiaalityössä voisi olla tämmöinen systeeminen ja perheterapeuttista tietoa hyödyntävä tavallaan ajattelutapa. Ja sieltä ehkä erityisesti se ajatus, että olisi tärkeää niin kuin tuottaa yhdessä sen lapsen ja perheen kanssa siitä tilanteesta sellaisia vaihtoehtoisia hypoteeseja ja sitten tavallaan yhdessä miettiä, että mikä näistä olisi kaikista jotenkin osuvin tai minkä se lapsi ja perhe tunnistaa omakseen. Ja jotenkin mä ajattelen, että semmoinen vuorovaikutussuhteita erittelevä tieto, mistä se sitten tuleekaan, niin voisi olla tavallaan aika tärkeää. Erityisesti esimerkiksi tuolla hoivan ja vanhemmuuden toteutumisen ja näiden lapsen ihmissuhteita koskevien kokemusten tavallaan semmoisena taustatietona. Saattaa sisältyä tuohon kiintymyssuhteeseen, mutta traumaakaan en jättäisi kokonaan pois, vaikka ne traumat on tietysti joskus sitten sillä lailla niin kuin kertaluontoisia tai tämmöisiä, mutta ainakin, kyllä se aina tuo sen lisänsä siihen, jos on joku iso traumakokemus, vaikka selviytyminen tällä hetkellä olisi hyvää. Se liittyy tuohon kommenttiin, niin, että jos nyt on monia taustaa. Niin, se tietysti osittain liittyy myös noihin riskiasioihin, mutta se mikä perusteluna on ollut esillä myöskin niin lapsen oikeuksien sopimus, joka perustelee tätä koko toimintaa. Semmoista mietin, että esimerkiksi neuvolapalveluissa ja laajoissa terveystarkastuksissa ja missähän muualla, niin tavallaan tämmöinen lapsen niin kuin ikä- ja kehitystasoa koskeva tieto tietysti on varmaan aika tärkeää, mutta olisiko se tässä tärkeää taustatietoa, niin kuin kysymys vaan, että pitäisikö meidän tietää erityisesti vauvavaiheesta ja alakouluikäisestä ja itsenäistyvästä nuoresta ja niin päin pois. Ja kenen pitäisi tietää? Niin. Että tavallaan, että onko se niin, että monitoimijaisessa kaikkien pitää tietää kaikesta kaikki? Vai niin kuin, että onko niin, että pitäisi tietää, että kenen pitäisi tietää mitäkin? Niin, ajatuksena kai tässä on lähtökohtaisesti se, että kun löytyy se alue, missä näyttää olevan selvitettävää, haetaan se, kellä olisi paras taito se selvittää ja mahdollisuudet. Ja jotenkin mä ajattelen, että sitten taas tässä niin kuin lapsen kasvussa ja kehityksessä täytyy väistämättä olla jollain tavalla se ikä- ja kehitystaso mukana. Että eihän se on siellä niin kuin hyvin vahvasti. Joo, yksi tämän aamun teema meidän tuossa pienessä keskusteluryhmässä olikin, että kenellä on se tieto. Että tämä on niin kuin todella niin kuin merkittävä kysymys.
En voi olla sanomatta vielä sellaista tiedonlajia, joka sitten käytännön toteutukseen vaikuttaa, että pitäisi olla hyvää teoriaa siitä, että miten tämmöinen monitoimijainen ja moniammatillinen yhteistyö saadaan toimimaan hyvin asiakaslähtöisesti. Siitäkin on tutkimusta, mutta se on ehkä enemmän tämmöistä prosessitietoa, ei niinkään tätä ikään kuin sisältöalueisiin liittyvää tietoa, mutta voisi olla ihan hyvä tukeutua tällaisiin hyvän verkostoyhteistyön niin kuin tutkimustietoon myös siitä. Nyt mun pitää häippästä tästä ryhmästä, että hyvää jatkoa teille. Ai jaa, mä olisin just sulta kysynyt sitä, että miten niin kuin tässä työssä voisi hyödyntää tätä luottamusta työtä, mitä on tehty, jossa on siis niin laajasti selvitetty tietojen vaihtoja ja yhteistyön niin kuin lakitaustoja, niitä perusteita, mutta myöskin niin kuin yhteistyön tekemisen tapoja. No oikein hyvä kysymys, ja toi luo luottamusta opas, jota on siis täällä THL:ssä valmisteltu jo siellä lasketut hankkeessa, niin siitähän on tulossa semmoinen aika laaja niin kuin lasta koskevan huolen ikään kuin tämmöinen yhteistyötä koskeva opas, ja se varmaan niin kuin, jos esimerkiksi tulee sitten tämä oppaan sisällöt osaksi tätä LAPEn toimintakulttuuriosiota ja tavallaan laajasti niin kun ihmiset saisi siitä laki- ja viranomaisyhteistyön perusteista jo tietoa, niin kyllähän se tavallaan luo pohjaa tälle. Että se nyt ei suoraan auta arvioinnissa, mutta se ikään kuin selkiyttää sitä maastoa, missä sitä arviointia sitten tehdään.